Täällä on nämä kaksi kaveria. Trevor Campbell ollaan ihmettelemässä, että mikä täällä on oikein meininki. Ilmeisesti toi vaimo, kadonnut, kidnappattu vaimo, honki sitten Trevorin kanssa oikein hyvää pataa. Ja ne on siellä takahuoneen puolella vähän käynyt tekemässä junaleikkejä, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Ja meillä olisi nyt sitten seuraava ryöstö ilmeisesti katselmuksessa. Joku juna pitäisi käydä pöllimässä. Heillä näyttää menevän oikein mukavasti tällä kertaa. Eivät tappele kuten normisti, vaan halaillaan täällä ja pustellaan ja elämä on ihanaa ja kaikkea. Se olikin vaan se, että tämä Trevori kaipasi vähän naista elämäänsä ja kaikki on sen jälkeen paljon paremmin. Otan tästä näin tän pyörän ja katsotaan, että minne me ollaan oikein lähtemässä. Timpastaa! Ei ollutkaan timpastaa! No melkein hyvä! Hey, come on! Nyt se jäi jumiin siihen. Oh man! Hei, mitä? Yritä nyt ajaa sitä pyörää, hyvä mies! Toi oli kyllä hyvin nolo. Nolo tapaus tälle Trevorille. Ei anta sen häiritä ollenkaan. Aha, mun pitäisi mennä vissiin tänne näin ja hypätä sitten täältä näin tonne päälle. Oh yeah, kuulostaa hyvältä. Kuulostaa aivan mahtavalta itse asiassa. Oh, fuhuhui! Puutapain mentiin. Aja nyt Trevori. Ei, hyvänen aika, kun kaikennäköisiä pikkukiviä tänne tulee tielle. Ei tää Trevori osaa kyllä ollenkaan ajella tätä. Vaikkiansa. No niin, nyt ollaan taas messissä. Toi on hullu jäi tätä Trevori. Oh yeah, nyt ollaan lähellä. Nyt on tilanne päällä. Woo! Lala baby! Oi vitsi meni yli! Shit! Shit indeed! Uff! No niin, nyt ollaan menossa täällä vähän lähempänä. Vitsi meni 5 kilsaa oi! Eikä! Et oo tosissaan! Vähän coolia settiä vetää tossa junan vieressä. Mä nyt menee oikein, hyppää päälle. Oh yeah, hienosti meni homma. Tää on ihan mahtavaa vitsi. Vetää junan päällä. Älä vaan putoa, mä sanoin, voi hemmeti hei. Alright, ollaan junan päällä jälleen kerran. Voi vitsi, ei hitto. Wow. Tää on kyllä super vaikeeta, kun ei saa mennä ollenkaan liian hiljaa, ei saa mennä ollenkaan liian sivuun. Ei saa mennä ollenkaan liian kovaa, ja nyt mennään liian kovaa, ja nyt pudotaan, jes, ei pudottu. Huh, tilanne on paha, ollaan melkein jo puolella, ja jes, sielt lähtee. Oli kyllä hyvä tiili, kun viime päästiin, feilasin ton ainakin 50 kertaa. Mutta jes, nyt on semmonen fiilis. Mitäs tää kaveri nyt meinaa oikein tehdä? Moro, mä tulin kyläilee, hei, tänne. Aijaa, toi ei ees tehnyt mitään toi kaveri. Se vaan katteli sinne, joo, tee vaan mitä se ikinä haluat tehdä. Nyt mä ajelin tätä junaa täällä, mikä ei oo ehkä mitenkään turvallinen idea. Täällä ollaan menossa Michaelin kanssa veneellä. Pitäis kerätä jonnekin sillan alle, mut ilmeisesti mä oon myöhässä vai? Eikö mitä vitsiä? Aine kolaroi sen aika pahasti. Ja siellä on kaikkea herkku ilmeisesti tuolla noin. Pikkasen epäturvallista kyllä tommonen. No niin, siellä on nyt tommonen. Sit painetaan keitä ja homma. Selvä. Let's get rich. Nyt pitäis mennä sitten nopsakkaan, koska sieltä varmaan tulee kohta. Joo, nyt mä kuulenkin jostain jo. Käruvatko pojat mulle riehumaan? Ei oo teille yhtään niinku hyvä juttu. Eikö ne kaverit kuole? Mä ajattelin, että jos tuon hajottais ton. Oh my god, hei nyt! Eikö nää kaverit räjähdä millään? Ja mä edes käytä tällaisia paska-aseita. Otapa tästä nyt vähän kunnon. Näin tää homma kato sujuu. Käruvaikko meikäläiselle, kuulkaa kaveri. Riehumaa, siellä on joku tommonen.
Oi. Tohon ei nähtävästi osukaan niin helppo. Eikö sekin meni? Yes. Sieltä tulee lisää kopteria. Come on, Michael! Hoidahan nyt homma! Come on, Michael! Michael to Maxi! Oh, sieltä on snipereita. Nyt on tällainen. Tää pitää E laittaa. Mä oon tuolla joku jätkä. Oh yeah. Tuolla joku jätkä. Tää on ihan siistii se tää. No niin, Michael, voitko hoitaa homman, hei please. Snipers are down. So don't let that keep you. No niin, siellä on vitsi taas tommonen vitsi kopteri odottamassa vuoraansa. Oi vitsi, niillä on vähän tommosta isompaa kalustoa. Eli ohitse. Oh my god! No niin, hyvä! Se lähti menemään. Ilmeisesti kuski kuoli. Olis mun turvas tää vähän aikaa. Come on, Michael! Siellä on joku sniperi taas. Toinen sniperi, missä oli... Mä näin kyllä kolmannenkin siellä jossain. Ah, se oli joku bugi vaan. No niin, vihdoinkin. Tuu tänne. Tule nyt tänne sieltä. Kai sä tulet hakemaan mut täältä. Awesome. Oi vitsi! Ei, ylös sieltä! Mitä sä teet? Ei nyt oo aika uintiretkelle. Nyt pouttiin siitä, hei kaveri. In the goddamn boat! Noni, hyvä. Yes. Huhuhu, sit mennään. Ai minä kaalina voisin. Not cool, man. Oi, sieltä tulee kavereita perässä. En valitettavasti voi käyttää, mitä mä haluan asetta, jotenka pitää yrittää täällä nyt sitten ammuskella noita kuskeja, tai sitten toi toinen putoski jo. Tää ei näe oikein hyvin tonne noin, niin vähän vaikeeta ammuskella. Ja mä räjäyttäisin noin mielelläni, mutta ei. Mä oon nyt osu siihen. Tosi vaikeeta osu tommoseen niinku semmoseen alle millin kokoiseen kaveriin. Noni, parempaa kulmaa, kiitos. Kuski kun tappaa, niin kaikki on hyvin. Ujaa! Pelottelin niitä vaan päästä. En mä viittinyt niitä tappaa. Ne oli ihan viattomia kaverin leikkeilijät siellä. En mä sinä nyt kyllä, että niin suutamaan mun. Asiat tulee takaa jengiin. Mitä hitto? Kopteri! Putos, joo, hyvä. Mahtavaa settiä. Nyt on kyllä fiilis, me niinku semmonen jes jes, kun voittaa nää kaikki. Tiedäks on jengi jossain. Oh yeah. Huhhuhuh. No mitä mä hoidan tän ajamisen nyt sitten taas? Hoidan ampumisen ja hoidan kaikki nähtävästi tässä hommassa. Oh man, you work hard for your living. Jees, toivottavasti mun saatein nyt jotain kunnon lootsia siitä, eikä tehty tätä ihan turhaa. Täällä ollaan oikeassa paikassa. Täällä on meidän auto odottelemassa. Homma, selvä. Voidaanko me nyt tietää, että mitä me oikein pöllittiin? No ei tietenkään. Mä haluun tuon pikkusen kivan auton. Jees. Hei, mä halusin nähdä, mitä siellä on. Noni, show me the loot. Mitä me löydettiin? What the? Joku patsas. Mitä vitsiä? And you end your relationship with that little lady. Maybe we won't be dead men in Los Santos. I don't fucking see that Silicon City again. It'll be too soon. But this is my job, not your call to make. Nah, your job
fuck things up with the Mexican to begin with. My job. Ai voi. Ai niin, toi oli se mikä me pöllittiin aikaisemmin. Ja nyt me pöllittiin se uudestaan. Nyt me halutaan antaa se sille kaverille, jonka vaimo me kaapattiin. Näinhän tää homma menikin jo. Union Depository. Ilmeisesti. Fuck off. Can't be done. I never said impossible. Just very difficult. Virgin suicidal. That a line you're afraid to. Ja nää jo miettii tässä seuraavaa siirtoa, mitä käydä pöllimässä. You remember the dreams? Couple kids pulling jobs, the big one. I know it sounded crazy back then, huh? But hey, you and me together again, with Lester and Franklin on board, we can do this thing, T. Mutta keikkaa, jee, jee, jee. Mä tykkään niistä heisteistä tosi paljon. Se on tosi kiva vetää, pitää silloin taktikoidesti kaikki juttu. Keep that silly fucking thing, and you can keep Patricia as well, all right? Because I respect that lady and I ain't gonna hold her back. Täällä me ollaan Trevorin ihmeellisessä maailmassa, ollaan lehmien kanssa leikkimässä, ihan ollaan jälleen kerran kännissä, kuten yleensä aina Trevorin kanssa. Nyt sitten ihmetellään, että mihinköhän mahtaa jatkaa meidän matkamme tästä näin. Ilmeisesti kohti seuraavaa tehtävää yritämme ajalla. Ja muistakaa sitten, jos olette ottanut jotain kolaa väkevämpää, niin älkää vaan missään nimessä minkä ajelemaan autoa niin kuin pimppa, sitä näyttää teille huonoa esimerkkiä. Ei oo kauhean turvallista tää homma. Mut hei, ei mitään hätää, nyt ainakin nää lehmät pääsee täältä karkuun. Oho, sieltä joku kaveri soittelee mulle. Oh, sorry. Jaa, pitää taas me tekee keikkaa noille kavereille. Ei oo kiva juttu ollenkaan. We got the equipment with your Polito money. The gangbanger is already on the way. The window's open, my friend, and you are jumping out of it. Joku ilkeä punuainen se siellä on. Oi, se meinaa ampua meikäläistä. Älä ruppee. Vieläkö nousee? Kyllähän se nousee sieltä jo. Sieltä on muuten tulos poliisi sitä. Se on vielä hengissä, vitsi. Yrittää ampua meikäläistä. Hohohoi, sit mennään. Vitsi, prätkällä lähetään karku, ei sytillä ole mitään chanssi. Ne meni nyt jo ihan väärää suuntaan. Jes, ja sinne B:lle tosiaan ollaan matkalla tästä. Kauheita vauhtia. Toivottavasti tulee joku kiva tehtävä. Hui vitsi, siellä on jengi kauhean. Jees, ei niillä ollut mitään chanssi kytillä. Nyt mennään tästä ylös. Katsotaan, pystyykö prätkällä menee. No ei pysty. Vitsi nössö. No niin, no nyt poliisit kerkeivät sitten perään. Mä yritin tästä kulmasta vetää, mutta ei se lähtenyt. Ei kääntynyt tarpeeksi. Nyt meillä on jotain ihme copyright-musiikkiakin taustalla ja kaikkea kauheita juttuja. Noin, päästiin tänne ylös. No mitä, ei siinä ollut edes mitään. Mitä tää nyt oikein rupee riehu? Oho, siellä menee muuten juna. Tässä menee junakyytiin. Se oli kiva kyllä viimeksi. Vaikka me ollaan menossa tästä näin eteenpäin tällä kertaa. No, kypärä päähän, se onkin paljon turvallisempaa mennä tällä tavalla. Ei sit muuta kuin nähdään siellä jossain kaukomailla. Me lähdetään varmaan nyt sitten vähän kalastelemaan ja viettämään tämmöstä oikein mukavaa, ihanaa päivää. Tai no, nää tuntien, että me tehdään jotain hyvin rikollista kohtaa. No niin, sieltä se Trevorikin saapuu. No niin, eli tää oli just se, mistä me puhuttiin äsken puhelimessa. Et koko porukka piti saada tänne näin ja nyt sitten ihmetellään, että mitäs me oikein tehdäänkään. You know, Franklin, if there's one thing that you're gonna learn from being around us, please, just fucking insanity. Then they can't fry you. If you want something done, go to the busy man. This rich fuck is useless. No just näin. Nyt ne on taas kauhean sotapolulla ja viimeksi ne oli niin pussaipassa toiseen. Nyt ne on taas... Ne oli äsken... Ne on ihan hulluja kavereita kaikki. Jaha, meillä pitäisi olla 6 kaveria, mutta meitä on vaan 3 täällä, eli huono homma. That is a frickin' lie. I
do not get things wrong to make a serious nerve toxin. Eikä täällä on ongelmana, että joku tekee jotain hermokaasua ja me käydään sitten vähän siellä paikassa ja ihmettelemään sitä, mikä siellä on meininki. You two are on getaway. Fuck off and make it happen. Michael, you're with us. You're with us. Size flipper you wear. Sit mennään. Tässä ollaan paikan päällä ja sit lähdetään sukeltelemaan. Pitää painaa ähvää. Nyt ollaan alhaalla. Katsotaan miten voi osaa sukellella täällä. Toivottavasti menee pikkasen paremmin kuin aikaisemmin on mennyt. Ainakin mä osaan mennä alaspäin. Miten tää menee eteenpäin? Tyyd, hei tyyd, miten sä menet eteenpäin? Ui! Osaat siihen uida, kaveri? Mene nyt eteenpäin. Mitä hittoa? Tää on taas näitä hyvin mahtavia ohjauksia. Jota menee jotenkin väärinpäin. Et sä painat V-tä, niin se menee toiseen suuntaan. No niin, nyt päästiin eteenpäin. Okei. Mitäs täällä pitäisi tehdä? Siellä on joku tyyppi siellä alhaalla. Yritän nyt mennä sinne kavereiden kanssa leikkimään. Hyvä. Nyt ollaan oikeassa paikassa vihdoin ja viimein. Mitä mun pitäisi täällä tehdä? Okei. Jes! Mä pääsin sinne oikeaan paikkaan. On kyllä vaikeeta sukeltelua. Sukeltelukin. Nyt vaan vedetään tästä. No, viimeisiä viedään. Enää muutama jäljellä. Hyvin jäi polttoainettakin tänne. Ei ollut mitään ongelmaa. Näin. Sitten potkastaan se siitä sisään vai vedetään ulos. No käyhän se tolleenkin. Ei ollut kyllä niin kovismaista, mutta ei muuta kuin sisään. Mä näen, mitä kivaa tästäkin vielä tulee. Toivottavasti me saadaan leikkiä vähän kunnon tykeillä tänään. Mä tämmeni, ei mennytkään itsestä, mä katsoin, että tää meni ihan itsekseen eteenpäin, mutta ei. Got an entry to the lab. No niin, ollaan täällä uiskenneltu nyt jonkun aikaa kohti laboratoriota, ollaan ilmeisesti menossa ylöspäin. Ja ollaan kohteen luona, se on ihan tossa vieressä. On tulos, älä nyt viitti olla tommonen. Parhaani täällä kuule yritä. Ekana meni sisään. Toivottavasti mulla on pyssy tai jonkunnäköinen joku muu kiva laite. Mä pystyn puolustautumaan, kun tänne kohta tulee jotain väärää, että ei joku miljoonan chinoinen jätkä. No niin, oli kiva uintireissu, ties. Eiks ollu? Kaikki on tyytyväisiä. Oh yeah, meillä on oikein kunnon tykit. We locate the toxin. And action our escape strategy. That's what we got. All right. Lead the way. Bank robber, set. No mulla on vaan tämmönen vitsi pikku tiiseri. Mitä hittoa? I'm leading from the rear. Tiiserillä mennään. Mä en pysty ampumaan näin pitkältä. No. Come on now. No niin, nyt toivon. Okei. Pitää mennä aika lailla lähelle, et voi osuu toi. So what exactly does a neurotoxin look like? You're on a need to know basis, bank robber. Shut it. Sieltä tulee varmasti porukkaa kohta. Din din din. Huu ja. Next floor. Come on. Eikä mä sitä kaveri nyt oteta messiä. Me otettiin se messi lattialla. Eikö se taisi vaan kadota johonkin yhtäkkiä? No niin, kaverit, käydään leikkiä. Mä olisin halunnut kyllä, että tästä olisi tullut semmonen kunnon ammuskelumeininki, mutta ei sitten. Mennäänkin tämmöisiä vähän easy peasy meiningillä. No niin, hyvä. Häh? Eiks me olekaan menossa sinne? Me oltais voitu mennä siitä vaan suoraan ampumatta niitä. Piti käydä riehumassa. Tännekö me ollaan menossa? Häh? Open the door. Ai ei ollakaan menossa. Ei sitten. Stay against this wall. Security is scheduled to come through here. Oh. Ei sieltä ole kohtuullisia jengiä tänne. I dare you. Just a little pinprick.
Peppu pitäisi. Kuka? Entäs toinen jätkä? Miten tuo toinen jätkä kuoli? Kuka meni ampumaan sen? Törkeä kavere. Minä nyt ollaan menossa. Tyypit hei, odottakaa mua. Oli kyllä törkeä kavere, kun joku ampui sen. Vai putosko sai vaan? En tiedä. No, open the door. Vai minäkö oppo? Minua tarvittiin taas. Ne muut ei osaa mitään, koska vitsi miten össö. Door can only be triggered internally. Wait, someone's coming. I'm on it. Joku on tulossa jostain vai? Vai tuolla? You, hands up! Went down. You want us to take out this door and you along with it? The special agents have the door. Go in there and secure our nerve agent. Siitä sä oot kun tavannut heti ovea perkulle, kaveri. Ja minä hoidan tästäkin hoppa, jes. Nyt pitää olla tosi varovainen. Jos toi lähtee tuolta irti, niin me voidaan olla pikkasessa pulassa. Okei, otaks mun takaisin tää meidän, kes tää nyt onkaan? Stun gun. Etkä sä nyt kuollut siihen, että mä ammun sua käteenhä. No jotain sille kävi kyllä. Ehkä hyvä malli sen. Oh shit. Oh yeah. Sit päästään riehoon. Kaikki se hiljaisuus meni nyt ihan turhaa, koska ruvettiin riehumaan nyt sit lopussa. Mutta päästipä ainakin riehumaan. Oho, meni ohi. Kupaisi. Oh yeah boys. Oh yeah, Eikä vaan vetää sinne. Oh yeah boys and girls. Check those corners. Teidän kannattaisi nyt juosta, kuulkaa kaverit. Meikäläinen on semmonen terminaattori, että kannattaa olla tosi varovainen. Come on. Tuot tulee jengi kohta. Eikä ne tuu tosta hiististä. Sieltä tulee jengi. Mitä vitsiä? Miksi oli tossa tolleen päin? Se oli jo väärin päin. Nää muut kaverit ei tee mitään. Mitä ihmettä? Hei! Terminator style! Mulle muuten on paljon aina... Mulle ei muuten paljon elää jäädä. Huomasin vaan tässä nyt vaan. Että Terminator style ei ehkä kaikista paras. Tää pikkasaika on venaava tässä. Mikä te edeltä tällä kertaa? Man! Come on! Siellä ei ole ketään ainakaan kartan mukaan. Mä haluaisin niin ampua ton kaveri. Nyt olisi kyllä ihana vetää ton. Reinforcements on tulossa. Eli lisävoimat on tulossa ihan kohta paikan päälle. Nyt on tilanne päällä. Hui vitsi. Ei vitsi, mitä sitten? Äkki piilo. Tyyppi hei. Ei oo kivääri ehkä kaikista paras homma tää homma. Se meni nätisti. Osuko? Ei osunut, osu. Nice! Se meni aika nätisti. Hieno homma. Tulee sieltä lisää jengiä, ei tarvitse tulla. Nyt vaan mennään eteenpäin. Sitten se, oi vitsi, sieltä tuli jengiä. Tuolla tavalla niitä tapetaan. Hei vitsi! Mulla ei toiminut. Ei toimi kurit. Loppuko sitten kurit kesken? Ei, mitä hittoa on, mulla kuten. Ei se vaan ampunut äsken mitään. Jotenkin jumas mua aset. Yritin kovasti kyllä ampua, mutta mitään ei käynyt. No mitä, ei se on. Mä en tajuu. On kyllä ikävä tykki toi. Nyt otetaan tää vähän tällaista. Tää on kivempi varmaan.
Let's do it! Let's do it! Missä sä oot, kaveri? Mitä te siellä uikutatte, vitsi apina? Noniin. Nyt on vähän hiljaisempaa. No ei oo oikeesti. Tänne vaan, kaverit. Nyt tulee kyllä timpalta vähän osumaan kaikille. Oikein kunnon tykki. Tällä kyllä lähti. Ai se vaihto äsken. Asetta. Voi vitsi, menee nyt piiloon, vitsi kaveri. Taas tässä samassa kohdassa. Kuolema korjaa. Korjaa siellä ketään. Hyvä. Oh, siellä onkin vähän enemmän niitä jengejä. Nyt olisi kyllä kiva, jos mulla olisi Trevori käytössä. Meinaa tota silloin semmonen. Älä tule tänne sieltä. Not come here. Okei, okay, onko meillä Trevori täällä käytössä? Onhan meillä Trevori, onko? Ei oo, ei voi vaihtaa. No vitsi, mitä toi jätkä juoksee? Hitto. Ei oo kyllä hyvä juttu tää nyt yhtään. Mulla on vähän huono paikka tästä. Todella huono paikka. Otetaan ihan heti. Joo, nyt tuli vähän energy jälleen kerran. Okei, meidän pitäis lähteä nyt Terminator-stylella vetää eteenpäin. You piece of shit, huh? Okei, sit lähdetään vetää. Se onkin meikäläisiä. Oliko tää vielä joku jossain? Tuolla joku kaveri. Come on, man. Ooh, yeah. Deepstar. Hei, täällä on vihreätä, jes. Pitää laittaa tänne tää homma. No niin, hyvä. Selvittiin hengissä vihdoin ja viimein. Kerran kuolin vaan. Voisko nyt mennä nätisti eteenpäin, Trevor, please? Missä se mesta on? Missä se mesta on? Elää, varo, varo, varo! Oh my god, my god, my god. Nyt ollaan aika matalalla. Ai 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 ai, vitsi, tää menee vaan eteenpäin. Come on! Silloin nyt vähän, Trevori. Et räjäytä sitä uudestaan, että vitsin masihan. Niin hyvä, ollaan täällä oikeassa kohdassa, ollaan kai olla. Melkein ollaan. Eteenpäin nyt pikkasen siitä. Rauhassa eteenpäin. Rauhassa, rauhassa, rauhassa. Se on hyvä paikka. Melkein hyvä paikka. Ja sit mennään äkkiä. Niin, voidaanko me nyt mennä? Okei, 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 päästä lähtee. Toi jää ilmeisesti suojelmaan meitä. Ei, kun se vähän näyttelee tossa. I got this cover. Time to go. Uijaa, sit mennään ja äkkiä meinääkin täältä huitsin neuvodaan. Ennen kuin mitään pahaa kerkeä tapahtumaan. Sieltä varmasti tulee kohta jotain koptereita meidän perään. Saadaanko pikkasen tota noin korkeutta, kiitos tähän hommaan. Alright, mennäänkö eteenpäin, please? Joo, hyvä homma. Jai. Niin se ampuu sitä varten itseänsä, että ne tyypit sitten luulee, että se ei ollut tässä mitenkään mukana tässä hommassa. Vaan yritti estää meitä ja sitten sai luodin maansa puolesta ja tälleen kaikkea muuta bullshittiä. Voi vitsi, nyt! Tes! No! Shit. Okei, tää ei oo hyvä paikka laskeutuu. Tää ei yhtään hyvä paikka laskeutuu, minä pääsen ylös. Oh man. Oh man. Onneksi ei mikään räjähtänyt jo silleen. Oli kyllä aika tuskaiset hetket tossa. Oli jo varma, että tää loppui tähän. Nyt ollaan tosi lähellä. Oikeeta kohtaa. Näin, nyt ollaan tässä. Tässä ollaan. Ollaanko hyvässä paikassa? Eikö olla hyvässä? Come on, come on,
Se oli siinä! Nyt ollaan rauhallisesti paikan päällä. Ja lasketaan se tähän näin. Nyt ollaan aika hyvässä kohtaa. Right. Vitsi, mitä hei? Eikö se ole tässä? Eikö se ole tässä? Come on! Sun pitää painaa! No! Se on paikka! Ai, pitääkö sä laittaa ton päälle? No tietenkin pitää. Älä tapata nyt ketään siellä. Tuo on hyvä tilanne tässä näin meneillään. Eli tuon päälle pitää pistää se. Sen mä saan tän nyt eteenpäin menee nätisti. Pikkasen jos pitkät mennään eteenpäin siitä. Ja ihan miinisti sille chillisti. Pikkasen eteenpäin. Se on siinä hyvä. Sit alas ja eitä paina. Yes! Siellä on. Siellä lepää. Sit vaan mennään vähän toiseen kohtaan ja lasketaan tää kopteri alas. Ihan mahtavaa. Vihdoin viimeiset lähdetään ajelemaan autolla karkuun. Näin, ollaanko me tässä? Hienosti hoidettu. Homma Trevori. Homma kondiksessa. Huhhuh. Semmonen keikka tällä kertaa. No mitä? Siihenkö Michaelin meinaat jäädä? Mä katson matchi. Häh? Eikö tää olekaan hyvä paikka laskeutua? No ilmeisesti ei olla sitten laskeutu. Ei ollut tähän siis laskeutumassa. Ne haluu sen tiettyyn kohtaan tulla keltuaine tuolla toisella puolella. Ei voinut laskea ihan mihin tahansa, vaan ihan pakko laittaa oikeeseen kohtaan. Ja niinku jotain kiinnostaisi, että missä kohtaa tää nyt on täällä maassa. Onko tää nyt parempi paikka? Onko? No niin. Yes. Tuplapeukut vaan pystyy. Hei Frank. Moro. So the chemical weapon in there, right? If it even is a chemical weapon, hell, it could be shaving cream for all I know. By the way, next time you're getting wet. Aha, Morris on täällä menossa Trevorin kanssa jonnekin ihmeelliseen paikkaan, ajelemassa autolla. Me ollaan täällä päiväajelulla tämän naisen kanssa, oikein romanttisella ajelulla. Ajellaan täällä meidän mökkiä kohdi, tai en tiedä kyllä yhtään mihin ollaan menossa, mutta jotenkin ollaan menossa kaverin kanssa. Ja nämä oli niin rakastavaisia nämä kaverit tässä vielä vähän aikaa sitten, mutta valitettavasti on pakko palauttaa tämä vaimo nyt sitten miehensä luokse. Ja otetaan tästä nyt vähän nopeampaa reittiä. Hui vitsi kun lähti nätisti. Toivottavasti tämä nainen tykkää näistä mun on näköala reiteistä. Let me down se uutta asia. Ei tässä mitään hätää ole kuule hyvä nainen. Kyllä se Timpo osaa ajella tätä autoa. Näin, kato vähän otetaan täältä tämmöstä maisemareittiä, koska maisemareitit on aina niin ihanan romanttisia. Kannattaa teekin viedä sitten naiset aina sinne maisemareittejä kattelemaan ja otatte sinne vähän jotain herkkuja mukaan. Ja muistatte viedä niillä aina kukkasia, niin kyllä ne aina iloksee siitä. No mut hei, morjes vaan kaikille. Se ruudun toisella puolella näkylää sitten jälleen kerran joskus myöhemmissä videoissa ja katsellaan, että mitä tästä maailmasta oikein tuleekaan. Ja tiedättekö te, että rakkaus se sattuu jokaista kaveria suoraan leukaan, koska rakkaus vie aina naisen jonnekin muualla. Se on vaan todellista elämää. Ei ole hyviä ja ikuisia suhteita olemassakaan, vai onko sittenkään. Teidän pitää se itse selvittää myöhemmässä elämäntilanteessa mahdollisesti, mutta hyvin suurella todennäköisyydellä sinunkin avioliittosi loppuu. Jonkun miehen vieressä sinunkin naisesi uuteen paikkaan. Or not. Ei vai. Kaikki rakkaus, edelliset suhteet päättyy aina hyvin. Right?